Eli eri etenemistavat, keskikroppahallinta, karhun käynti, liikkuu. Puolimatkaa mennään etuperi, puolivälissä kääntö, takaperin sama. Ja kääntyy. Alkuvertyy, loppuvertyy, lihaskuntoliikkeitä. Ja viivalle asti. Varpaat kun on viivalla, niin ollaan perillä. Hyvä. Kävelen takaisin. Ja liikkuu. Karhun käynti sivuttaa. Yrittäkää löytyy hyvät erilaiset rytmit. Meneekö yhtä aikaa vaan ristiin? Ja puolimatkassa kääntyy ympäri. Mitä korkeammalla takapuoli, sen helpompi. Mitä matalemmalla, sen rankempi. Hyvä. Ja kävelen takaisin. Ja liikkuu. Reilusti paino käsillä. Paino käsillä, Aleksi. Kunnolla vaan. Te olette käsillä pidempään. Pitkään käsillä. Hyvä. Jalat suorina. Hyvä. Hyvää pitoa hartian seuduille. Eikä krapu, takapuoli ei saa osumaan puoliväliin. Ja kääntyy ja selkä edellä loppumatka. Hyvä. Ja liikkuu. Hyvä krapukäynti sivuttain. Vähän uutta haastetta. Ja kääntyy toinen kylki. Liikettä. Kyykky, hypyt. Puolimatkaan etuperi. Ja kääntyy ja hyvä noja eteenpäin. Pysäkää tasapaino. Hyvä, ja rauhassa kävelen takaisin. Eli kylkiellä sama homma. Vasen kylki edellä puolimatka. Ja kääntyy ja oikea kylki edellä. Askel, kyykky, kävely, kiertää. Hyvä vuoron perää. Isolla kierrolla. Hyvä. Kävelen takaisin. Askelkyky kävely kääntyen aina selän kautta. Hyvä ja paine etummaiselle jalalle. Hyvä. Kiertään eteneminen. Hyvä. Nosta koko ajan jalka aina esteen yli. Hyvä. Ja kääntäkää toinen kylki edelle. Sama homma. Hyvä. Eli varpailla kävely. Varpaita välillä aukasten, jalkatarja aukasten laittain kiinni. Kurkottaen pitkälle joutuu keskikroppaakin vähän hallitsemaan.